No niin, tervehdys vaan kaikille. Se on Valmeri täällä. Olen tarkoituksella vähän lykännyt tämän vlogin nyt tähän sunnuntai päivälle. Ajattelin, että tässä kohtaa voisin ihan silleen lyhyesti sivuta ensin, että mikä on tilanne Bundesliigan kärkipäässä siellä. Ja sitten siirrytään pikkasen ennakoimaan Manchesterin derbyä. En tiedä, kenenkö tää ulos on, kun se alkaa, mutta katsotaan. Joo, eli tosiaan Bayern Münchenillä on aikamoinen kaula nyt Bundesliigan ykköspaikalla. Täältä on 11 pisteen kaula, tosin ennen kuin Leverkusen on ehtinyt vielä pelata sitä tasoittavaa peliä, eikä se ero saattaa sitten olla 8 pistettä, kun Leverkusen on tänään ehtinyt pelata sitten pelissä. Mutta se, että ei kyllä paljon tunnia piiriä mun nähdäkseni Bayernin taivaalla näy. Ehkä vähän puhuttiin paremmin Bayernin kannattajan keskuudessa siitä viime päivinä tossa, kun Barstuber loukkasi sitten Sardisia Bastia. Onkohan nyt sitten loppukauden itse syrjässä, niin että pitääkö Bayernin lähteä toppariostoksille. No mä en kyllä välttämättä näkisi näin, koska mä oon siellä kuitenkin hyviä toppareita. Tai Dante on siellä tietenkin. Ja sitten tällaisia, ketä pystyy pelaamaan toppareina, mutta vaikka ne ei ole toppareita, niin on se Timo Tsukkia ja Martinez pelasi topparia Atletikissa. Okei, hän ei pitänyt sitä siitä ja varmaan osittain sen takia siirtyi myös pois Baskimaalta, tai näin ainakin kuulin muua, että tämä oli yksi juttu, minkä takia hän halusi sieltä Espanjasta pois, koska Bielsa häntä pelotti siinä topparina, on ollut erittäin peliä avaava toppari siihen ja siitä Martinez ei oikein nyt olisi pitänyt, mutta kyllähän hän nyt varmaan sitten topparipaikkaa pelaa, jos siinä niin toivotaan, ja hän pystyy kyllä olemaan ihan laadukas toppari varmasti myös Bundesliga-tasolla. Tietenkin siellä on Boatengin, vaikka en sitten sanonut sitä, mutta tosiaan kyllä siellä nyt on kavereita, jotka pystyy pelaamaan topparina. Taitaa vielä vaan kuitenkin olla siellä. Joten en mä nyt näkisi, että se on mikään ongelma. Ja tosiaan ehkä se etukäteen isoin haastaja, mitä ajateltiin, niin Dortmund ei ole nyt pysynyt vauhdissa mukana. En ole itse asiassa varma, että mikäpäs pisteen romahtaa tällä hetkellä on, mutta se kasvoi joka tapauksessa, koska ääni se eilen Wolfsburgille. Hansi Werner Bremen. Taisi olla Wolfsburg, kyllä. 3-2. Niin siinä vaan usein käy, jos se euromenetys on hyvää ja eurovire on kova, niin kuin Jürgen Kloppin pojilla on ollut. Mutta sitten joskus vaan se niin sanottu domestic form, kotimaasarjassa se formu, niin se ei vaan lähde ihan samalla lailla kulkemaan, ja näin on ollut tällä kertaa. Mä en nyt en hirveästi usko, että tää nyt Dortmund kannattaa, eikä ainakaan haittaa. Dortmund on ollut niin huikee mestareiden liigassa. Götze, Royce, kaikki, koko se juttu jotenkin toimii niin hienosti. Täytyy sanoa, vaikka ne tiputti oman suosikkijoukkojen käytännössä jatkostajan siihen mahtu ajaksi tai reaalia ajaksi vielä väliin. Mutta kyllä täytyy sanoa, että varmaan loppukaudesta jossain nyt näin bandwagon ei hypätä, vaikka monet ei tykkää tällaista bandwagon touhusta, niin kyllä Dortmundin bandwagonissa ollaan, ja se ollaan jollekin joukkueelle menestystä nyt saa toivoa. Se on pelannut niin hienosti.
Tosiaan sitten tämä Manchesterin paikallisottelu ihan lyhyesti, mihin tämä mun mielestä ratkee tänään. Tämä ratkee nyt siihen, että saako niinku City tällaisessa isossa pelissä nyt sitä peliä, joo. Pelitempo on nyt vähän ylöspäin. Tuntuu jotenkin, että näissä aikaisemmissa isossa peleissä ei ole pystytty nostamaan sitä, kun on pelattu jotain heikompaa vastaan, joka ei niin pakota sitä pelitemmon nostoa tekemään. Niin sitten pelataan edelleen sellaista hidastemposta peliä. Ja se paljon riippuu siitä, että miten United pystyy pakottaa Cityn avauspelaamista vaikeammaksi. Ja kyllä mä uskon, kun puhutaan Sir Alexista ja Manchesterin derbystä, niin kyllähän se nyt saa varmasti nyt pojat yrittämään aivan täysillä ja pistämään painetta sinne Cityn puolelle. Ja sitten tietenkin Cityn osalta on ratkaisemaan se, että jatkuuko tämä meidän hyökkäyksen alan pelaajien paikkojen tuhlailu. Nyt on paljon puhuttu siitä, että pystyykö silloin pelaamaan tänään. Ja se jää nyt vissiin sitten ihan nähtäväksi niille näppäimille, kun ne kokoonpanot julkistetaan, että onko se siellä vai ei. Ja toinen, mitä tänään on puhuttu brittilehdissä, on se, että Balotelli ja Aguero olisi se aloittava kärkipari, mikä mun mielestä on aika hyvä veto. Mä jotenkin näkisin, että tämmöinen peli voi olla se, mikä Marion sitten sytyttää, mutta se, että mihin suuntaan se lanka lähtee palaamaan, että onko siellä voimaa hyvä juttu. Ja pois sitten Cityltä on nämä tutut jo pidemmän aikaa loukkaantuneet Richardsit ja Krisiin tätä olla ja Rodwell on edelleen pois, vaikka mun mielestä hän oli jo palaamassa jossain vaiheessa ja harjoituksiin ja näin, mutta ja Unitedin puolelta sitten, jos miettii mikä on Unitedin puolelta ratkaisevaa tässä kohtaa, niin kyllähän siellä on jotenkin tuttu, että se hyökkäys pelaaminen ja se ei pelaaminen toimii paremmin, siellä on vaan persiin. On aina pelottu vähän pystyä ratkaisemaan pelejä vaikka yksin ja se on siinä pitää sitten olla tarkkana ja näin, mutta se mitä United pitää katsoa ja olla tarkkana, niin toi puolustus, että jos ne puolustaa samalla tavalla mitä ne puolusti Redingia vastaan, niin kyllä siellä huonosti käy. Ja sen valitettavasti nyt näkee, että siellä on vidits poissa ja tolleen, mutta siellä on myös laitopakeilla paljon petrattavaa. Rafaelle ei ole todellakaan ollut paras formussa. Evans näyttää nyt taas vaihteeksi mun mielestä siltä kaverilta, joka ei mun mielestä kuulu sinne United keskuspuolustukseen. Mä epäilin häntä jo aikaa sitten jälkeen, että hän todistaa niin kuin epäilijöitä vääräksi ja alkaa pelaamaan todella hyvällä tasolla, mutta nyt jotenkin näyttää taas siltä, että tuo koko kaverista on ihan tämän tason pelimieheksi. Mutta mielenkiintoista on nähdä toi, että miten se Unitedin keskikenttäkin menee, koska sieltä on pois Anderson ilmeisesti. Cleverly saattaa olla pois hänkin osallan tavalla kuin Silva, että hän mahdollisesti voisi olla mukana. Mutta se tarkoittaa sitten avauksen paikkoja Scholesille, Fletcherille, Fletcher on kunnossa kuitenkin. Että vähän tällaista kokeneempaa kartia. Ja saattaisiko jopa sitten Sir Alex peruuttaa Jonesia keskikentän pohjalla. Monet United-kannattajat, mitä olen lukenut tekstejä näin, niin vaikka Jones pystyy pelaamaan siellä keskikentän pohjalla, niin kyllä sieltä on kuulunut aika paljon sellaista, että älä nyt saa sen täysin Jonesia sen peruuttaa. Sinulta siellä, että kyllä se topparitotilta tarvii kokemusta ja näin. Eiköhän se saa tiedä, mitä se puhuu tuolla kokemuksella.
Mutta tällaisiin asioihin toi derby mun mielestä tulee ratkemaan. Me ei tässä 10 minuuttia nyt just rikkiä. Mun mielestä tähän me voidaan lopettaa. Ei muuta kuin hauskaa pudistuntunut tätä kaikille. Nähdään se on. Moi moi!